No niin, hei, heipä hei. Olipas vammaisesti sanottu. Ensimmäiseksi, kaikki miettivät varmaan näitä, mutta kerron vastauksen siihen vähän myöhemmin. Ensiksi vähän asiaa Game Noobista. Anteeksi, jos TV-näet kuuluu taustalla. Niin, tällä viikolla, vaikka lupasin, että tulee Boom Beatsia, en tinkään Boom Beats-video. Ja todella epätodennäköisesti tulee enää Geometry Dashistakaan, koska mulle tuli semmonen fiilis, että nyt haluan tehdä Minecraftista, ja niin mä teinkin. Mulla on vielä yksi video pistämättä, 10 minuutin pätkä. Niin siitä nyt, siinä menee hetki latauksessa, ja tähän tulee. Ja sitten näihin laseihin. Olen lähdössä jälleen reissuun. Tällä kertaa lähdemme Espanjaan. Sieltä tulee samalla tavalla, otan kameran mukaan, viimeksi otin kännykällä, tällä kertaa otan kameralla lyhyitä pätkiä hotellialueestamme. Niin, että pääsette sitten katsomaan. Sen takia minulla on nämä aurinkolasit, että se kuvaa hienosti meidän matkaa, tai minun matkaa. Vielä yksi asia, mitä mun piti sanoa, nyt mä en kyllä enää yhtään muista sitä. Nyt tää on varmaan niin hämmentävä. Se liittyy jotenkin Game Noobiin ja Vlog Noobiin. Mutta anyway. Joo. Niin kuin varmaan, jos et ole huomanneet, niin Facebookiin ja Twitteriin kannattaa mennä. Ne tulevat tämän videon kuvauksiin niin kuin aina tuonne alas sivulle vai minne ne nyt meneekään kännykössä ja tietokoneessa eri tavalla. Mutta sinne tulee pientä ilmoitusta tulevasta, koska kerro sen tässä, minulla ei ole sitä kuvaa näytettävänä, mitä siellä on nyt julkaistuna, mutta teidän valintanne on, jos tämä video katsotaan yli 30 kertaa. Minä katson sen yhden kerran, jota minä en laske mukaan. Jos tämä video katsotaan siis 31 kertaa ainakin, te katsojat saatte pistää tämän videon kommentteihin tai kirjoittaa Facebookiin tai Twitteriin tai jopa Gmailille lähettää viesti uudesta pelisarjasta, mutta sen pitää olla ilmainen, en osta. Sitten vielä siihen liittyen, sen ansiosta, jos sen tapahtuu joskus tai nyt tapahtuu, niin se tarkoittaa sitä, että yleensä saatan tai todennäköisesti lopetan jonkun pelisarjoista. Minä itse valitsisin Boom Beatsin, teen siitä vielä sen yhden videon. Nyt siitä meneekin hetki, mutta teillä on siis tämä viikko aikaa ja ensi viikko, kun olen reissussa, teidän on aika katsoa ja valita, pistäkää kommentteihin ja niin edelleen, mitä mieltä olette. Mutta tältä osin se on varmaan siinä. Elikkä minä olen Game Noob ja me palaamme tällä kertaa Minecraftin merkeissä seuraavan kerran, ensi pelivideoiden merkeissä. Tältä osin se on morjesta, moi!